Oikein lämpimästi tervetuloa Uuden ajan noita podcastin pariin. Uusi podcast. Tämän podcastin aiheena on niin sanottu nykyajan noituus. Monet sellaiset asiat, jotka on joskus ollut tuomittu pahaksi ja sellaiseksi noituudeksi, niin on nykyään ihmisten arkipäivää. Intuitiivisuus ja energiamaailman asiat, niin tämän podcastin tarkoitus on tuoda ne sellaiseen ymmärrettävään ja jollakin tavalla ehkä konkreettiseen muotoon myös antaa vähän jalkoja niille. Mun nimi on Jenna Niimolen ja on tämän podcastin hostess. Mulla on pari muutakin podcastia ja taustaa viestinnän puolelta. On myös harrastevalokuvaaja ja intuitiivinen valmentaja ja energiahoitaja, kvanttihypnoosihoitaja muun muassa. Ja teen kaikkea luovaa muutakin prokkista omaksi ja muiden iloksi. Tänään meidän ensimmäisen podcastin vieraaksi on tullut mun hyvä ystävä Anna-Mari Kuvaaja. Tervetuloa. Moi. Kiitos. Hauska olla ensimmäinen vieras. Ihanaa, että tulit vieraaksi. Ja puhutaan sulle sellaisesta tärkeästä aiheesta, OBE, eli Out of Body Experience. Ennen kuin mennään tähän enemmän, niin kertoisitko sä vähän jotain pientä itsestäsi, että kuka olet? Joo. No, mä oon ihminen, jolla ei silleen ole ollut mitään spirituaalisia lahjoja. Mä en ole semmoinen, joka niin kun, saisi hirveän hyvin yhteyden minnekään niin kun, tolle puolen. Ja mä oon ollut myös niin kun, aikoinaan skeptinen, vaikka mä oonkin ollut tosi kiinnostunut aina tämän kaltaisista asioista. Mä oon aika pitkään lukenut rajakokemuksia. Ja sitten nyt kun tuli vastaan sellainen opettaja sitten, joka sattuu opettamaan, että miten voit käydä tuolla puolella ilman, että tarvii kuolla, niin sitten ajattelin, että tässä on nyt jotain kiinnostavaa, että mulla on mahdollisuus nyt saada tästä mysteeristä enemmän kiinni, jos mä opin tällaisen OBE-taidon, eli että pääsen kehostani ulos ja tuolle puolen, niin että mä voin vielä tulla takaisin ja kertoa, että mitä mä näen. Ja eikö ollutkin niin, että sulla on luonnostaankin ollut tällaisia kokemuksia niin kuin aiemminkin tai nuoruudessa jotain sen tyylistä tai ainakin oliko jotain kehoparalyysiä tai sen tyylistä? Joo, siis vähän liittyy kuitenkin tähän. Joo, kyllä olet ihan oikeassa siinä. Se ei ollut silleen ei kovin varhaisnuoruudessa, vaan ehkä 10 vuotta sitten oli uniparalyysejä, mitä tuli. Ja silloin mä en tajunnut vielä, että se uniparalyysi onkin portti sille toiselle puolelle. Ja niiden uniparalyysien myötä sai kokea vähän tätä jo vähän ja pääsemään siinä prosessissa pikkasen eteenpäin. Siinä ihan vaan, että tietää ylipäätään, että mikä se uniparalyysi on, koska jotkut ihmiset, jotka aloittaa tuon OBE-harjoittelun nyt ja ei ole kokenut sitä, niin niille saattaa olla vaikea vaikka tunnistaa sitä tilaa. Ja mä en silloin itse tiennyt, että miten uniparalyysi toimii ton OBEn kanssa. Ajattelin samaan, mitä suuri osa ajattelee, että ne on kauhean ikäviä asioita ja sitä pitää välttää ja että siinä tapahtuu jotain kamalaa. Mutta sen ei tarvitse olla sillä lailla. Kerrotko, että mikä on uniparalyysi? Mitä siinä tapahtuu? Miltä se tuntuu? Joo, eli uniparalyysi on semmoinen, mihin me oikeastaan joka yö mennään joka tapauksessa, mutta me ei yleensä vaan olla hereillä silloin. Me vaan poistutaan meidän kehosta myöskin silloin, mutta me mennään sitten meidän uniin, jotka on semmoisia omia dimensionaalisia kenttiä, ja siellä meidän tietoisuus ei yleensä ole 100% läsnä, eikä me muisteta niitä, mitä tapahtuu koko sen yön aikana. Mutta uniparalyysissä käytännössä sun keho pysyy paikallaan ja sä et voi liikkua mitenkään. Sä saatat olla
hereillä tai saatat olla unessa. Mutta jos sä oot hereillä, niin se kokemus saattaa olla hyvin pelottava. Usein ihmiset, kun ne tajuaa, että ne ei pysty liikkumaan, niin nousee pelkoreaktio ja sillä pelolla sitten manifestoi itselleen siihen kaikenlaisia ikäviä kokemuksia, demoneita ja muita ikäviä energioita, tai klassisesti on noita, mitä monet näkee, tai silinterihattumies, mikä on ollut myös hyvinkin yleinen. Ja on näitä tällaisia muitakin. Ja usein siinä sit, kun odottelee vaan tarpeeksi, niin sitten siitä palautuu lopulta aina siitä uniparalyysistä. No kuulostaa jotenkin hirveältä ajatella se, että kokee olevansa hetken kehonsa vanki, tai siltä se kuulostaa, että joku osa niin kuin on hereillä ja tiedostaa, että on hereillä, mutta sitten sä et pysty liikuttamaan kehoa ollenkaan. Pystyykö siihen vaikuttamaan, että kauan se kestää tai mitenkä? Että... Joo, kyllä voi, että uniparalyysiin usein tullaan siitä, että kun pysyy liikkumattomana tarpeeksi pitkään, ja usein jos sä huomaat, että sulla on uniparalyysi päällä ja sä haluat siitä pois, niin sit usein ihmiselle neuvotaan, että pitää vähän liikutella vaikka sormia tai yrittää liikuttaa varpaita, niin sitten se keho saattaa alkaa siitä heräillä tai liikkua. Voi olla, että sä oot jo hereillä, koska sä oot siinä paralyysissä ja tietoinen siitä paralyysistä, mutta joo, siihen voi vaikuttaa sillä lailla. Jos pysyy liikkumattomana, niin sitten se voi jatkua pidempään. Tulee mieleen, että miksiköhän näin on, tai miksi joillekin ihmisille tulee luonnostaan, tai miksi vaikka sulle tuli luonnostaan sellainen, että niin kuin uniparalyysi. Joo, mulla oli silloin sellainen vaihe siinä elämässä, että mulla oli muutenkin jotenkin semmoista epäsäännöllistä unirytmiä, joka voi aiheuttaa sen, että sitten herää kesken unen ja sitten jos herää silleen, että se paralyysi on päällä edelleen, niin sitten on siinä uniparalyysissä. Mutta yleensä se uniparalyysi kuitenkin ehtii lähteä ennen kuin herää suurimmalla osalla ihmisistä. Se, että minkä takia nimenomaan mulla se kävi silloin, niin en osaa siitä sillä lailla sanoa. Se kävi mulla silloin muutaman, ehkä 3-4 kertaa sen vuoden aikana silloin. Ja sitten ne loppu. Ja mä toivoin, että niitä ei tule enää ollenkaan ja sitten niitä ei tullutkaan. Ja nyt mä oon taas yrittänyt sitten saada niitä. Se on ollut sillä lailla hauska transitio siihen. Niin ja se kuulostaa myös siltä, että joillakin ihmisillä on semmoinen luontainen taipumus, että se, että sulla on keho jo ikään kuin näyttänyt jollakin tavalla, että tällaista se osaa ja tähän se pystyy. Oliko sulla näitä, ja nyt mä haluan itse asiassa käydä nämä termit läpi, että sitten puhutaan OBEstä, ja tämä on termi, jonka mä oon itse asiassa sulta oppinut, eli Out of Body Experience, ja tämä on sama asia kuin astraaliprojektio ja kehosta irtaantuminenkö, ja onko nämä kaikki samaa? Siinä on, siis niissä on vähän niin kuin samoja tasoja, mutta OB ja astraalimatkailun erottaa astraalimatkailu kautta astraaliprojektio, niin ne eroaa OB:stä siten, että OB on niin kuin fyysisempi ja astraaliprojektio voi olla semmoinen, että sun tietoisuus on niin kuin matkalla jossain toisessa dimensiossa, mutta sitten se ei välttämättä ole niin fyysinen kokemus. OBE, eli se ruumiista irtautuminen, on tosi fyysinen kokemus. Yeah. Sä oot fyysinen, sulla on kädet ja sä voit koskea asioihin, ne on fyysisiä, ne tuntuu yhtä todelta kuin mitä tässä tällä hetkellä oleminen. Kiinteältä. Niin. Mistä sulla lähti kiinnostus? Joo, eli niin kun, mulla on ollut semmoisia skeptisiä vaiheita aika paljon ja hyvin vähän semmoisia niin kun omia kokemuksia, että olisin nähnyt mitään. Niin sitten mun semmoinen lohtu hyvin pitkään tässä elämän aikana on ollut se, että mä oon lukenut NDEitä, jotka on siis kuolemanrajakokemuksia. Eli ihmisen sydän pysähtyy, julistetaan vaikka kuolleeksi ja sitten ihminen poistuu kehostaan tai sielu poistuu kehosta ja sitten kokee taivaan ja näkee kuolleita sukulaisiaan tai muita läheisiä ja tulee takaisin ja kertoo kaikesta, mitä on oppinut ja kokenut. Ja
mä tosi usein kuuntelin noita ennen nukahtamista, koska nukahtaminen tuntui mulle tosi pitkään siltä, että mä kuolen, ja mulla liittyi siihen sellaista pelkoa. Sitten aina kun mä kuuntelin noita, niin sitten tuli semmoinen olo, että tuossa täytyy olla ehkä kuitenkin jotain, että ei kaikki nämä ihmiset voi kokea tätä samaa. Ja se tuntui mulle semmoiselta, mihin tarrautua. Ja mä ajattelin, että vitsi, kun pääsis itsekin kokemaan ton, että olisi niin paljon helpompi uskoa kuin voisi. Ja sitten törmäsin Darius J. Wrightiin YouTubessa, jolla tuntui olevan niin kuin tosi selkeä näkemys siitä, että mitä tuolla toisella puolella on. Ja hän puhui siitä, että tämä OBE on itse asiassa sama asia kuin kuolemanrajakokemus. Ja että niin kuin hänellä on paljon sellaisia oppilaita, joilla on ollut molemmat, ja ne sanoo, että se on sama asia. Ja sen takia mulla sitten lähti siihen semmoinen isompi kiinnostus, koska mä halusin tietenkin sitten kokea sen. Mä olisin, että okei, no jos tämä kerta toimii ja nämä monet ihmiset sanoo, nämä tavalliset ihmiset täällä, jotka on hänen oppilaitaan, niin sanoo, että he on pystynyt tekemään tämän ja kaikki sanoo, että kenellä tahansa on tämä kyky, niin mä haluan myös kokeilla. Eli sä lähdit tietoisesti treenaamaan? Mä lähdin tietoisesti treenaamaan. Ostin sen Dariuksen kurssin ja katsoin suurella mielenkiinnolla ne videot ja metodit ja aloin harjoitella pari kertaa viikossa ja välillä joka päivä tai yö. Siinä on se hyvä puoli tuossa OBE-harjoittelussa, että kun me kuitenkin mennään nukkumaan joka yö, niin periaatteessa voit myös harjoitella joka yö. Sä voit kokeilla, että mitä jos tämä onnistuisi nyt niin kuin vaikka tällä kertaa. Ja niin kuin tietenkin voi myös muulloin kuin öisin harjoitella niin kuin päiväunilla tai sit aamulla, jos ottaa aamuunet nukutun yön jälkeen, mikä on ollut se mun oma metodi. Toki. Millaista se harjoittelu on? Tai miten sitä harjoitellaan? Joo, hyvä kysymys. OBE-harjoittelusta on tosi tärkeää se, että suljetaan niin kuin ulkoiset ärsykkeet ensin, koska ne tulee tielle helposti. Silloin kun alkaa vaipua siihen uniparalyysiin, niin silloin usein kuuluu kovia pamauksia, saattaa nähdä välkkyviä valoja, saattaa kuulla ääniä, saattaa aistita jonkun siinä. Ja jos sulla on joku ihminen, joka kävelee vaikka siellä asunnossa muutenkin, tai joku kissa pomppii ja rysäyttelee tavaroita, ja selvästi puhuu omasta kokemuksesta tässä, niin se vähän niin kuin tulee siihen semmoisena vähän pelottavana helposti, varsinkin silloin kun aloittaa. Eli tärkeää on, että sulkee aistit. Ja sen pystyy parhaiten tekemään sillä, että etsii niin semmoisen makuupaikan, missä ei ensinnäkään ole välttämättä ketään muita, ja jossa voi laittaa hyvän unimaskin päähänsä, mistä ei näe niin kuin vaikka yhtään valoa, kuulokkeet päähän, ja sitten kaikkein mieluiten 4 hertsin binauraaliset biitit. Niillä pääsee jo hyvin alkuun, muuta ei oikeastaan tarvikaan. Siinä pysytään paikallaan sitten niin kauan, kunnes alkaa tuntua siltä, että se oma sielu alkaa poistua siitä kehosta. Se, että alkaa kuulla niitä ääniä ja tuntee niitä tuntemuksia, niin on jo hyvä merkki siitä, että jotain tapahtuu pian. Ja sitten kun huomaa, että alkaa vähän irrota, niin sitten on semmoisia tekniikoita, mitä usein käytetään, niin kuin, että kieritään ulos siitä kehosta tai jotkut visualisoi köyden, jonka avulla ne nostaa itteensä ylös. Tai sitten voi vaan nousta ylös. Vähän riippuu siitä, että minkälainen se tilanne siinä on, koska aina se ei ole niin yksinkertaista. Joskus se vetovoima siihen kehoon voi olla aika voimakas takaisin, koska se keho haluaa pitää lähtökohtaisesti sen sielun siellä sisässä. Niin sen takia se ei aina ole mahdollista, että vaan nousisi ylös kehosta ja lähtisi, vaan joskus pitää käyttää vähän semmoisia trikkejä, että pääsee. Siis mielenkiintoista. Mulla jää tähän mielen päälle se, että sanoit, että sulla aikaisemminkin oli jo se vähän niin kuin, että pelottaa, kun menee nukkumaan, että siinä on joku semmoinen, että pelottaa, että kuolee, mikä on jollakin tavalla liitännäinen tähän, että siinä mä oon lukenut tästä nyt jonkin verran, niin ymmärtääkseni aika paljon tarvii työstää niiden pelkojen kanssa, koska sitten se menee lähelle sellaista tilaa, että tai niin kuin
kehollisesti tuntuu, varmaan myös se paralyysi, niin että mä kuolen. Se tässä niin kuin mietittää, että jokin luontainen taipumus sulla selkeästi tähän on ollut. Ja sitten toinen, mitä mietin, niin toi pamausasia. Se on tosi mielenkiintoinen, että siinä kuulee jotain pamausta. Joo, ja itse asiassa mä oon miettinyt, että kun puhutaan vaikka exploding head syndroomasta, että sehän voi ihan hyvin olla niin kuin vaan tuo. Mutta joo, kyllä nimenomaan niin kuin ihmisillä usein liittyy just se kuoleman pelko tohon, koska siinä tuntuu vähän niin kuin, että kuolisi. Ja sitä ei voi tehdä OBEtä, ellei sitä pelkoa työstä. Sä et voi poistua siitä kehosta, jos sä pelkäät siitä poistumista ja pelkäät, että sulle tapahtuu jotain. Tai jos sä pelkäät, että hirviöt hyökkää sun kimppuun, niin sitten niin kuin se on todennäköisemmin niin, että ne saattaa hyökätä, koska sä luot niitä sun mielellä sitten sinne. Koska sun omat ajatukset luo tolle toiselle puolelle aina jotain. Ja niin kauan kun sä oot sun kehoa lähellä, niin kauan siinä on niitä sun oman kentän asioita. Mitä kauemmas sä pääset, sitä vähemmän siellä alkaa olla niitä oman kentän juttuja. Kauanko sulla meni, kun ensimmäisen kerran irtaannuit kehostasi unen ajaksi? Itse asiassa se oli niinku päiväuni. Sitä ennen mulla oli ollut muutamia semmoisia pieniä kokemuksen häivähdyksiä, mutta niitä ei pystynyt laskemaan kokemuksiksi. Ne oli semmoisia, että mä yhtäkkiä huomasin olevani fyysisesti jossain paikassa hetken aikaa. Mä en ollut tullut lineaarisesti sitä kehosta, mä saatoin olla vaan unessa ja sitten yhtäkkiä huomata, että mulla onkin täystietoisuus ja mä oonkin vaikka täällä. Mutta sitten mä en päässyt oikeastaan minnekään ja se saattoi kestää vaan pari sekuntia. Sitten se oli semmoisia kokemuksen häivähdyksiä ja se mun ensimmäinen kokemus olikin ihan tosi mullistava mulle ja se tapahtui päiväunen aikaan. Odotin siinä, että mä saisin unen ja mulla oli binauraaliset ne piitit mun korvissa ja ajattelin, että on ihan ok, jos nyt ei tule OBEtä, mutta jos ei tule, niin olisi kiva nukahtaa edes, koska mä olin oikeasti väsynyt silloin. Ja sitten lopulta jossain vaiheessa, kun mä olin odottanut siinä tunnin ajan, mä en ollut saanut sekä OBEtä enkä ollut nukahtanut. Ja mä ajattelin, että hittolainen, okei mä luovutan, että mä tuun tänne alas tekemään jotain. Ja kun mä nousin ylös, mä tunsin, että nyt jotain on eri lailla. Ja kun mä tajusin ton, niin tuli tuulitunneli, joka alkoi vetää mua hirveätä tahtia ja mun näkö meni. Mutta koska mä oon käynyt sen kurssin ja mä tiedän, että mitä noissa pitää tehdä, niin ensimmäiset asiat, mitä mä teen, on se, että mä sanon, että mä komennan mun kenttää. Ja se tuulitunneli vetovoima lakkas. Ja yhtäkkiä mä tunsin, että mä oon stabiilisti siinä. Mutta mä tunnen sen unimaskin mun silmillä ja mä en näe mitään. Ja mä ajattelen, että voi harmi, mä oon ulkona kehosta nyt ihan selvästi tosi hyvin, mutta mä en näe. Ja usein neuvotaan sitten, tai Darius neuvoo, että sä voit vaan käskeä sen näön. Ja mä yritän käskeä pari kertaa. Mä käsken, että näkö nyt. Mutta mä sanon sen mun suulla ja mun suusta tulee vaan semmosia vibraatioita. Ja selvästikään se ei ole niinku oikea tapa, että käskee niin kuin ihmisenä käskisi, vaan se pitäisi tehdä energialla. Ja mä kokeilen uudestaan, ei vaikutusta. 3. kerta, pam! Mun näkö tulee, mä kurkkaan, mä näen itteni siinä sängyllä. Ja on silleen, no niin, nyt, jes, tää onnistuu. Ja mä lähden tänne alakertaan tuolta ylhäältä ja kokeilen kaikkea, että kaikki tuntuu fyysiseltä ja aita on aivan upeeta. Ja sitten mun yllätyksekseni niin tää alakerta, tää jokka on ihan samanlainen kuin mitä sen pitäisi olla. Ja mä näen mun kaksoset täällä ja ne ilahtuu, kun ne näkee mut ja ne tulee halaamaan mua. Ja mä innostun siitä niin paljon, vähän liikaa, niin että mä palaankin mun kehoon. Mutta se oli semmoinen selkeä ensimmäinen kokemus ja se oli mulle niin merkittävä, että mä silloin ostin alkoholitonta skumppaa ja juhlistin sitä sillä. Koska siinä vaiheessa mä olin kuitenkin jo puoli vuotta opetellut sitä niin kuin kerran viikossa vähintään ja mä olin välillä ollut tosi turhautunut siitä ja ajattelin, että ei tulekaan välttämättä onnistumaan. Ja se sitten kuitenkin onnistui. Pysy siinä vaan tarpeeksi pitkään. Sinnikkään työn tulos.
Joo. Mun mielestä tää on ihan loistavaa, sen takia sä inspiroit mua tässä, että tällaisia asioita voi myös ihan oppia, opettelemalla oppia sillä lailla, että sulla on toki semmoinen joku ihminen, joka pystyy antaa niitä steppejä ja opastaa, koska puhutaan aika isoista asioista, kun vaikka et sen pelon kanssa työskentely, kuoleman pelon kanssa ja tollaisia, mitä siinä nyt niin tulee, niin että sulla on joku tuki siinä tai joku ainakin, joka sanoo, että joo, et sä kuole, vaikka tuntuu siltä, että sä kuolet. niin. Mut joo, se on aika mieletöntä, että tääkin on tämmöinen opittavissa oleva kyky. On joo, ja se tuli mullekin sillä lailla yllätyksenä. Mä aina ajattelin, että jotkut ihmiset on vaan jotenkin henkisempiä, osaavampia kuin toiset. Ja se, että tällainen, jolla nimenomaan ei ollut niinku tommosia kykyjä, niin pystyi tekemään sen, niin oli kyllä tosi hienoa. Ja myöskin niinku kaikilla on toi kyky. Kaikki menee uniparalyysiin ja kaikki päätyy tolle puolelle lopulta. Meillä kaikilla on se. Millainen se on se toinen puoli, minne mennään OBE:n aikana, tai mikä se paikka on? Joo, tosi hyvä kysymys. Se Darius J. Wright, jonka kurssia mä oon käynyt, niin siellä sen materiaaleissa se on omien kokemustensa kautta niin kuin mäpännyt periaatteessa sen koko astraali realmin. Ja sen Dariuksen mäppäyksen mukaan on niin kuin 12 taivastasoa. Ja ne kaikki sisältyy tähän meidän konstruktioon. Ja sitten yksi näistä tasoista on myös taivas. Ja sitten konstruktion ulkopuolella taas on äärettömiä määriä taas muunlaisia konstruktioita. Tämä on tällainen, mihin mä en ole itse päässyt vielä. Mä oon nähnyt siitä kyllä niin kuin häivähdyksen. Mä oon ollut menossa yhdessä OB:ssä vähän siihen päin, mutta mä yritän olla varuillani siitä, että mä en vaan niin kuin toista toisen ihmisen oppeja, jos mä en ole itse niitä todentanut. Eli niin kuin se taas, että mitä tuolla toisella puolella on. Mä ajattelen, että se on se paikka, minne me kaikki mennään, ja että siellä on monta eri timelinea, eri aikajanaa niin kuin tästä elämästä ja muista elämistä, ja siellä on jotenkin tulevaisuus ja menneisyys kaikki olemassa. Ja siellä on myöskin se taivas olemassa omana tasonaan, ja en usko itse niin kuin helvettiä siellä olevan, ja myöskään muut ei ole siellä niin kuin raportoinut semmoista löytäneensä. Ja että pelkästään niin kuin yleensä, jos ihmiset kokee helvetin, niin se on niin kuin sitä omaa kenttää, missä niin kuin uskoo ansaitsevansa sen helvetin jostain syystä. Joten sitä saattaa hetkellisesti kokea. Mutta noin niin kuin muussa tapauksessa niin kuin periaatteessa se toinen puoli on se niin kuin todellinen. Ja itse asiassa tämä, mikä on meille nyt todellista, on uni. Tulee sellainen, että onko ne niin kuin eri tasoja tai onko se niin kuin taso vai onko se jotain, mitä me luodaan. Tarkoitan sillä, että puhuit siitä, että jos vaikka pelkää tai on niin kuin pelkoa, niin sitten sä luot sinne jotain myös, joka heijastaa sulle se sun samaa energiaa, pelkoenergiaa, jotain mitä pelätä. Joo, on niin kuin molempia on niin kuin olemassa, tai ainakin mä puhun nyt vähän niin kuin muiden kokemuksista myös, koska mä en ole itse päässyt ihan niin pitkälle vielä, mutta että monet raportoi niin kuin sitä, että on niin kuin base reality, sellainen realiteetti, missä on paljon kaikille yhteisiä asioita, jossa on se niin kuin totuus. Ja sitten meillä on hyvin paljon vaan sitä meidän itse luomaa kenttää, niin kuin tässä meidän ympärillä me luodaan erilaisia ulottuvuuksia, ja just niin kuin unissa me seikkaillaan usein niin kuin näissä meidän omissa ulottuvuuksissa nimenomaan, mitä me on luotu tässä tämän elämän aikana. Ja täytyy niin kuin päästä OBE:ssä tarpeeksi pitkälle, pitää tietää, miten navigoida, miten käyttää omaa energiaa, omaa voimaa siihen, että pääsee niin kuin kauemmas niistä omista kentistä ja pääsee näkemään, että mikä se on se kaikille yhteinen todellisuus. Tavallaan niin todellisuus, että siinä on se, saan kiinni vähän niin kuin se itse luoma kerros, mikä ihan on tässäkin elämässä sillä vaan, että sä projisoit ja luot, niin kuin, näet jotain ympärillesi, mikä ei oikeasti ole totta, koska sinä uskot siihen. Kyllä. Mun tulee mieleen
mä luin semmoisen kirjan kuin Shamanin tie. Ja mä en ole shamanismiin perehtynyt sen enempää, mutta siinä puhuttiin siitä, että miten shamanit on parantaneet. Ja mä ajattelen, että tämä on semmoinen kyky, joka on kaikilla ja meillä ihmisluonnossa ikään kuin. Ja siihen kaikkiin liittyy se, että on ikään kuin matkattu sinne unimaailmaan tai astraalimaailmaan. Ja siinä puhutaan shamanitietoisuudesta tai shamanitasosta. Ja toki tiedetään, että Australian aboriginaalit, niin niillä on niitä unimatkoja. Niin sitten kun siinä kerrottiin sitä, mitä siinä tapahtuu, siihen liittyy aina se joku tietty rytmikäs musiikki, joka on rumpu yleensä. Se on se tietty, niin kun, joka ylläpitää sitä ikään kuin transsia. Ja sitten siinä oli sellainen, että valittiin paikka, jossa sä meet sinne jonnekin. Ja yleensä se saattoi olla vaikka joku järven pinta, veden pinta, saattoi olla joku onkalo tai joku sellainen, että sä oikeasti niin kun pääset sinne jotain kautta tai sit puun juuria pitkin. Ja sitten mennään siihen toiseen todellisuuteen, jossa tulee kaikenlaisia näkyjä ja erilaisia henkiä. Mä koen, että tämä shamanistinen realmi, niin se on hyvin niin kuin luonnollinen tai luontoa vastaava, että siinä kaikki oikeastaan on ollut voimaeläimiä, mutta ne on kuitenkin vastannut jotain, ne voimaeläimet, jotakin entiteettiä tai energiaa, ja sitten myös sitä kautta on parannettu, että ollaan sieltä niin kuin ikään kuin löydetty jotain ja sitten se ollaan tuotu niin kuin takaisin tänne. Ja mulla tuli mieleen, että tämä on niin mielenkiintoista, mä näen tämän yhtäläisyyden tämän oven kanssa, että tässä on jotain semmoista suurempaa tietoisuutta ja viisautta, mikä me jaetaan ihmislajina, johon meillä on pääsy ja josta meillä ei ole tietoisuutta, että miten sen kanssa työskennellä tai miten sen kanssa tehdä. Niin, tosi kiinnostavan kuuloinen asia, ja moderni versio tuostahan olisi varmaan tuommoiset target-ryhmät, mitä noissa OBE-piireissä on, että siellä valitaan joku paikka yhdessä, minne mennään, mitä targetoidaan ryhmänä, ja sitten ihmiset pyrkii samaan aikaan tekemään OBE:n, ainakin suunnilleen samaan aikaan, mutta targetoi sitä samaa kohdetta. Tulee mieleen, että siinä voi olla vähän samaa. Joo, ja sitten tuosta halusin, kun sä oot mulle kertonut siitä, että niin kuin ensimmäinen korjaus on väärässä. Se ensimmäinen taso, että kun sä nukahdat ja sitten heräät ja tajuat, että oot nyt tässä obetilassa, niin se on periaatteessa sun oma koti sellaisena kuin se on, ja siellä saattaa olla jotakin muutoksia, mutta sitten sen lisäksi niin tarvitsee jotakin kautta mennä. Sä oot puhunut peilistä yleensä, että niin kuin mennä vielä jonnekin syvemmälle, niin tästä halusin kuulla lisää vielä. Joo, kyllä. Siis se ei niin kuin riitä, että pääsee pois kehosta, vaan pitää myöskin vähän niin kuin tietää, mitä tekee. Ja tämä oli yksi mullistavimpia asioita kanssa, mitä huomasin, että Dariuksen sanat piti niin kuin tässä paikkaansa, että kun mä pääsin toisen kerran mun kehosta ja mä halusin nimenomaan päästä tästä asunnosta nyt ulos. Ja Darius oli sanonut, että peilit on portaaleita muuten sitten, niin mä haluan kokeilla. Ja mä menin tonne vessan peilille ja tadaa, siitä pääsikin läpi toiseen ulottuvuuteen. Joo, tosiaan se niinku... Se nyt mulla katkesi ajatus. Mä unohdin, sulla oli joku tosi hyvä pointti tuossa kysymyksessä. Se on se ensimmäinen taso, niin se on ikään kuin tämä arkitaso, että sä ensin näet tai heräät ikään kuin toisesta todellisuudesta, mutta se onkin astraalitaso tästä sun arkielämästä ja sun oma koti, ja sitten sun tarvii niin kuin vielä mennä sinne realmiin niin kuin peilin kautta niin kuin tässä tapauksessa niin olet mennyt. Joo, eli sitten kun pääsee kehostaa ulos, jos sen tekee niin kuin tuolla metodilla, että ei vaikka niin kuin unen sisällä mene OBE-tilaan, jolloin sä saatat olla sen unen sisällä niin kuin OBE:ssä, mutta jos sä vähän niin kuin heräät sun kehoon siihen uniparalyysiin ja sä poistut siitä, niin silloin sä oot sun asunnossa. Ja sit siinä asunnossa niin kuin saattaa jotkut asiat olla vähän eri tavalla, pääpiirteet tai asiat on samalla lailla, mutta just niiden ajatusten manifestoitumisen takia, niin siellä saattaa olla jotain asioita eri tavalla, tai sitten sä saatat olla pikkasen eri aikajanalla. Joku saattaa olla
joku asia tehty eri aikajanalla eri tavalla ja nyt sä oot siellä ja sä koetkin sen. Tai jos sä oot kirjoittanut jonkun lapun johonkin, ei OBE-tilassa, vaan normaalissa tilassa ja sä menet lukemaan se OBE-tilassa, niin sun sielusta siirtyy aina jotain kirjoittaessa paperille, niin sä saatat itse asiassa nähdä jotain sun entisestä elämästä siinä paperissa. Se saattaa olla vaikka tekstiä jollain toisella kielellä, jonka sä oot osannut joskus. Mutta joo, tällä tasolla niin kun sitten sä voit niin kun joko yrittää muiden olentojen avulla päästä pois, tai jos sulla on tarpeeksi tietynlainen värähtelytaajuus, niin sä voit vaan tehdä itse portaalin siihen sun eteen ja lähteä sen kautta pois. Cool. Joo, sitä mä oon yrittänyt. Mä en ole valitettavasti onnistunut siinä, koska mä en ole vielä kauhean hyvä käskemään mitään. Mun täytyy parantaa mun... en tiedä, vaikuttaako... auktoriteetti, se on sana, mitä mä haen takaa. On pitää mun auktoriteettia harjoittaa. Mutta on monta eri tapaa, miten päästä pois. Voi vesi toimii portaalina myös. Voit sukeltaa. Me tullaan veden kautta tähän maailmaan. Me ollaan kohdussakin vedessä. Vesi on portaali tuolla toisella puolella. Ja sit sä voit myöskin, saatat löytää ihan vain jonkun sulle tehdyn portaali jostain tai jonkun sulle tehdyn ove jostain tai löytää kuopa, jossa on köysi jonnekin, tai sitten sä voit joskus lentää. Ja yhdessä OP:ssa mä menin vaan tämän katon läpi ja sitten jatkoin siitä sitten tonne ylöspäin. Se oli tosi kiva. Ja sitten sä puhuit noista olioista. Eli joitakin olioita on ollut ja on siellä toisella puolella. Joo. Aika monet näkee vaikka enkeleitä ja kaikenlaisia muita. Mulla tää on ollut vähän hankala matka näiden olioiden kanssa. Eli mä oon hirveästi toivonut koko elämäni, että mä pääsisin näkemään enkelin, koska just opetetaan kristilliseksi ja sitten ne kuulostaa kauhean hienolta. Mutta pääasiassa mä oon törmännyt mytologisiin olentoihin, joihin mulla ei ole mitään sellaista emotionaalista yhteyttä. Ne ei ole ollut mulle erityisen kiinnostavia muuten kuin ehkä töiden kautta joskus, jos on pitänyt piirtää jotain sellaista, niin sitten ehkä. Mutta on näkynyt kääpiöitä, on näkynyt olento, joka oli vähän puoliksi ehkä vähän enkelimäinen ja sitten puoliksi pirumainen, imp. Mä en edelleenkään tiedä, mikä se on. Mä yritin googlettaa, onko jossain päin ollut jotain sellaista ja en huomannut. Tää on mun mielestä kiinnostavaa, että törmää sellaisiin olentoihin, mihin ei ole törmännyt missään, ja jotka vaan sitten on siellä. Ja itse asiassa Darius just sanoi, että kaikki on olemassa tuolla puolella, mikä käy järkeä, että jos meidän ajatukset manifestoituu, niin jos olet ajatellutkin jotain olentoa joskus, niin sitten se on siellä puolella olemassa. Ja sitten on ollut kuolleita ihmisiä, joita on tavannut. Viime viikolla mä tapasin just mun entisen kuolleen kihlatun ja hän oli noin 30-vuotias ja voi siellä hyvin ja näytti tosi hyvältä ja oli hymyileväinen. Yksi vähemmän kiva kuollut ihminen, jonka on tavannut, on ollut Epstein. Oikeesti? Ajankohtaista. Joo, mä en tiedä, että oliko siitä on jo ehkä puolisen vuotta aikaa. Ja siis se oli vielä siis semmoinen, että mä en nähnyt ihan eka Epsteinia, mä vaan näin ihmisiä harrastamassa seksiä. Ja sitten ne kysyi multa, haluaisinko mä tulla siihen mukaan. Ja mä sanoin, että ei kiitos tällä kertaa. Ehkä myöhemmin. Kohteliasta. Joo. Siellä puolella kohteliasta. Oletko kahvita tietä? Ehkä vähän seksiä. Joo, no ehkä vähän myöhemmin. Joo, se oli silleen, että mä jätän nyt tällä kertaa väliin. Ja sitten mä menin sinne jonnekin parvekkeelle ja sitten mä kattelin siinä, kun mä olin semmoisessa kartanossa, niin kattelin, että tää on tämmönen saari, onpas täällä kiva. Ja sitten jossain vaiheessa menen käytävälle ja sitten katsoin, että on joku vaaleatukkainen mies, joka istuu tuolla. Ja sitten kun mä menen lähemmän, silleen, okei, Epstein istuu täällä. Ja sitten vasta myöhemmin, kun mä mietin niin mä tajusin, että ei hitto, mä oon ollut sillä sen saarella siellä. Että joko sillä on sillä astraalitasolla saari, jossa tapahtuu tollaisia asioita, tai sitten tää on ollut joku semmoinen timeline, tai mä oon jotenkin päässyt menneisyyteen
niin kuin jotenkin saanut semmoisen fyysisen näyn siitä. Sitä on tapahtunut joskus, että joskus on mulle niin kuin näytetty toisella puolella maailmaa tapahtuva asia silleen niin kuin HD-kuvana niin kuin mun edessä. Mulla ei ollut aavistustakaan vaikka, että on ollut joku sellainen eventti just. Yksi oli sellainen tulva, mikä oli Havaijilla. Ja mä en silloin tajunnut, että niin kuin sellainen on tapahtumassa. Mutta että mä katsoin sitten siinä OBE-tilassa sellaista kuvaa, missä ihmiset kamppaili siellä tulvan keskellä. Joskus voi käydä niin, että päätyy niin kuin erilaisille timelineille tai näkee jotain. Joo. No kuulostaa, niin kuin, että se taso on just se, että se on osin ikään kuin ihmisten ja ajatusten luomaa, että mitä siellä on tai itse luomaa, sitten on just niitä aikalinjoja. Ja sitten mietin paljon, reflektoin sitä omaa kokemusta niin kuin unista, mitä ollaan kanssa keskusteltu, niin se on niin kuin samaa tasoa ja uskon myös siihen, että kun nukahdetaan, niin joka tapauksessa me niin kuin siirrytään sille tasolle, mutta sitten se vaan, mitä me nähdään, niin se on sitten vähän, että kuinka osa on niin kuin vähän sellaista, että se on, mä en tiedä, onko se sitten mielen kanssa luotua sellaista, että osa on ikään kuin totta, eli siellä astraalitason juttuja, ja osa on semmoista unimaista, että, ja sitten kun on selkeät myös niitä unia ollut, että jos se tiedostaa, että nyt tämä on ihan niin kuin suoraan, että minä olen astraalitasolla, minä istun tässä toisen ihmisen kanssa ja me keskustelemme nyt, ja sen niin kuin tunnistaa, että tämä niin kuin tapahtuu nyt, niin sinne tasolle mennään, mutta se on varmaan myös sitä, että kuinka kiinnostunut on tästä koko aiheesta, semmoisesta niin kuin totuudesta suhteessa tähän, että mikä on totta ja mitkä on unet ja mikä on OBE, niin mä uskon, että sitäkin pystyy kirkastamaan, että sitten tulee niin kuin selkeämpi ja selkeämpi. Kyllä joo, sanoitit hyvin. No mitä siellä voi tehdä? Muuta kuin nähdä kaikkia kivoja olentoja ja jutella niiden kanssa. Ja no sit siellä jotakin, sanoitkin, että jotakin on niin kuin näytetty tai tuotu se tulva vaikka. Joo, se on yksi asia ja sitten toki jotkut menee tapaamaan kuolleita tärkeitä ihmisiään sinne. Saattaa olla hyvinkin paljon niin kuin yhteyttä niihin tai joskus jopa ihmiset, jotka asuu kaukana toisistaan, niin saattaa mennä katsoa sitä kaukana olevaa ihmistä niin kuin sitä kautta. Ihmiset parantaa itseään sitä kautta, kun sä oot OBE-tilassa. Niin jos sä voit meditaatiolla niin parantaa jotain, niin OBE-tilassa sä oot niin suoraan yhteydessä siihen sun olemukseen. Sinä sä voit niin käskeä sun kehoa paranemaan, jos sulla on jotain tiettyjä juttuja. Sä voit suoraan jutella jollekin parantaville energioille siinä, ja se vaikutus on niin kuin 100-kertainen verrattuna siihen, että tekisi niin kuin yhden meditaation siitä asiasta. Tai sitten sitä voi käyttää semmoisena niin kuin psykologisena, miten se sanoisi, psykologisena harjoituksena myöskin. Siinähän tulee toi omien pelkojen työstäminen, jo pelkästään se on itsessään tosi hyvä asia, mitä tehdä itselle ja omalle psyykkeelleen, että työstää tommosia kuoleman pelkoja ja muita pelkoja ja löytää se oma auktoriteetin ja kyvyn käskeä oman tilan puhtaaksi ja huomaa, että kukaan ei voi vahingoittaa sua. Ja se että miten niin kuin haluaa tuoda tähän maailmaan niitä, mikä on mun mielestä tosi tärkeä asia itse asiassa, mitkä tulee myöskin noilla pitkää OB:tä harjoittaneilla, että he alkaa lopulta puhua myöskin IB:stä, In-Body Experiencestä. Okay. Eli siitä, että miten niin kuin tähän elämään tuodaan noita OBE-kokemuksia, koska se mikä on totta siellä on myöskin totta täällä ja toisinpäin. Niin sillä lailla sitä oma elämä pystyy hyvinkin paljon työstämään ja niin kuin sitä kautta, että käy vähän niin kuin siellä ja kokee asioita eri vinkkelistä. Mulla itselläni prosessi tällä hetkellä, tällä viikolla sain OBE:n, missä olin turhautunut siitä, että kun en näe enkeleitä ja nämä avaa aina kaikenlaisia
muita olentoja ja kuulin kaukaa sitten, en kaukaa, mutta siis itseni ulkopuolelta tuli viesti, että sillä ei pitäisi olla mitään väliä, että kuka siinä sun edessä on, että pelkästään sillä on väliä, että minkä aspekti itsestäsi tuot eteen. Ja se oli mulla semmoinen, että ei vitsi, tää on koko aika vaan testi. Ja että tietenkin noin, että mun pitää kohdella yhtä hyvin niin kuin kaikkia, huolimatta siitä, kuka siinä on. Ja että väliä on myöskin sillä, että miten toki ne käyttäytyy mua kohtaan, mutta se, että ketä ne on, missä muodossa ne on, niin sillä ei pitäisi olla mitään väliä. Ja sitä mä oon miettinyt tässä elämässä tosi paljon, että onko sitten se, että mä puhun sulle nyt verrattuna siihen, että siinä on joku toinen, niin ansaitsisiko se joku toinen ihminen, jos se hermostuttaisi mut niin enemmän jotain negatiivista kohtelua verrattuna siihen, että suhun, joka on ystävää, jolle mä en kovin helposti taas lähtisi sanomaan mitään ilkeätä. En välttämättä niin kuin tuntemattomallekaan lähtisi, mutta tämmöisenä hatarana esimerkkinä nyt vaan, että saa miettiä tuommoista asiaa niin kuin tosielämässä tosi paljon. Joo, ja sitten se, että kun ja jos se on, energia on ikään kuin ensin. Eli se maailma on todempaa kuin tämä meidän fyysinen maailma. Niin samalla tulee se, että sähän jo kasvatat ihan hirveästi niin kuin tietoisuutta silleen, että kun sä treenaat näitä asioita, niin sulla niin kuin laajenee. Mutta myös, että sähän niin kuin luot sitä kautta. Ja sitten kuulostaa myös siltä, että sitä kautta myös opetetaan, että siellä on, tai oletko sinä itse opettamassa itseäsi, tai sinun olemuspuolesi opettamassa itseäsi, mutta anyhow. High yourself, sieltä laittaa oppitunteja. Niin, anyhow, niin sitten sieltä niinku tulee se semmoista niinku syvempää oppia, tai niinku sitä kautta voidaan vaikuttaa myös tähän fyysisyyteen. Ja se on itse asiassa helpompaakin vaikuttaa, jos pystyy saamaan saa kätensä siihen energeettiseen puoleen ensiksi. Kyllä, just noin. Ja siis niin kuin siellä niitä energeettisiä tasoja omasta itsestä pääsee kokemaan niin suoraan verrattuna siihen, että mitä täällä. Ja se on ehkä tietyllä tapaa turvallisempaakin. Siis, koska siitä, kun sä pääset ulos sun kehosta, niin sulla saattaa olla erilainen niin kuin värähtelytaso eri kertoina. Sä saatat olla vähemmän rakkaudellisessa tilassa joskus. Ja joskus sun olo saattaa olla vaikka samanlainen kuin silloin, kun sä oot humalassa. Ei sillä lailla humalassa sillä puolen, mutta siis jos vaikka on ihminen, jonka seksuaaliset halut vaikka on humalassa niin kuin erilaiset, koska sä oot vapautuneempi, niin sulla saattaa olla semmoinen värähtelytaajuus, että sä oot jotenkin vapautuneempi. Ja sitten sä saatat käyttäytyä eri tavalla siellä verrattuna siihen, että sä käyttäydyt niin kuin täällä taas niin kuin semmoisessa ihan normaalitilassa, ei päihtyneenä. Yeah. Ja se on myös sellainen, mistä saattaa oppia itsestään hyvin paljon ja saattaa yllättyä, että okei, mä saatankin niinku haluta naisen kanssa seksiä tuolla toisella puolella ja sitten niinku se johtuukin vaan siitä, että sillä puolella ei ole väliä, että mikä sukupuoli siellä on ja sitten sun värähtelytaajuus on vaan semmoinen, että kaikki tuntuu niin hyvältä ja kaikki on niin sallittua, että siellä semmoinen asia vaikka tapahtuu helpommin ja sitten sitä saa pureskella täällä päin tässä, kun ei ole läsnä sitten taas vaikka tässä hetkessä tällä puolen tässä IBE:ssä. Niin, joo, ja siis niinku just se, että jos on olemus on laajempi ylipäätään silloin, tai jos se on ikään kuin suurempi potentiaali sinusta niin kuin siellä, tai siinä se energia on aina suurempi, niin totta kai se on. Mehän ollaan niin kuin hyvin rajallisia olentoja sitten tässä yhdessä ihmiselämässä verrattuna siihen, niin toi on ihan luonnollista järkeenkäypää. Joo. Se, mitä mä oon huomannut, on se, että lähtökohtaisesti aika usein, jos pääsee kehosta niin kuin pidemmällä, niin usein sulla pitää niin kuin ylipäätään olla vähän korkeampi värähtelytaajuus siinä, koska sun on pitänyt pystyä työstämään ne pelot jo siinä vaiheessa. Ja usein niin kun sä oot jo siinä niin kun tosi nostetussa fiiliksessä, jos voi silleen niin kun sanoa. Että sit myöskin kun sä tuut takaisin, niin se pysyy, koska sä oot käynyt sit siellä, niin kun sä oot saanut olla siinä korkeassa tärähtelyssä. Ja esimerkiksi sen mun ekan kokemuksen jälkeen mä olin 2 viikkoa ihan euforiassa. Siis sille, että kaikki tuntuu vaan tosi hyvältä ja usein mulla niin kun on saattanut olla niin kun sellaista alakuloa ja muuta, niin silloin semmoista ei ollut. Onko tällä jotain niin kuin negatiivisia vaikutuksia ihmiseen?
No mä oon kuullut, että, no mä en tiedä onko tämä negatiivinen vaikutus, mutta on kuullut, että voi olla niin kuin vaikka semmoinen taso, että ei pääse enää takaisin, jos menee tarpeeksi pitkälle. Ja usein siinä sitten ihmiset saattaakin tehdä, tai tekeekin usein niin kuin sen päätöksen, että tulee takaisin. Varmaan toki ne, jotka ei tee sitä päätöstä, niin heiltä me ei päästä koskaan kuulemaan sitten siitä sen enempää. Mutta että kuitenkin meidän sielu tietää, että tämä on tosi tärkeä ja tosi lyhytkestoinen kokemus. Ja että jos me ei tulla takaisin sillä hetkellä, niin sit me saatetaan joutua vaikka syntymään uudestaan tai muuta, ja aika harva haluaa lopulta sitten sitä. Ja se kuulostaa siltä, että siellä on paljon niin kuin ohjausta. Sanoit, että siellä on jotakin henkeä tai tullaan ohjaamaan ja vähän niin kuin neuvotaan. Kyllä joo, ja hyvin paljon peilataan myöskin takaisin sitä syytä, että minkä takia sä oot ylipäätään niin kuin sillä puolella. Ja siitä mulle tuli siitä vähän niin kuin sekä positiivinen että negatiivinen vaikutus just, että mä olin jostain vasta tosi turhautunut siitä, että kun mä en päässyt eteenpäin, vaan kaikki vaan peilaa takaisin enemmän sitä, että mitä sä täällä teet? Sulla on toi elämä tuolla, että etikö sä jotain merkitystä? Tai sitten mulla on joku paikka mielessä, mihin mä haluan. Ja sitten kun mä menen jonkun hengen luo ja kysyn siltä, että hei, että miten tonne niin kuin pääsee tonne konstruktion ulkopuolelle. Sitten ne vaan nauraa mulle ja sanoo, että jos sä kaipaat eskapismia, niin mene maalauskurssille. Siitä mä olin vähän loukkaantunut. Mutta silloin se viesti oli niinku aika monelta silleen, että menet sinne maan päälle takaisin ja elää sitä elämää ja yritä sieltä etsiä sitä, että mitä sä oikein täältä haet. Et mieti kahdesti nyt vielä, että miksi sä täällä oikein oot. Joo, tää on ihana, että tää tulee, koska sitten tästä pääsee siihen, niin kuin, että kuinka merkityksellistä tämä elämä on ja tämä konkreettinen elämä, että vaikka se, kun jotenkin tulee se arvottaminen, että kun on tämmöisiä hienoja kokemuksia tai mä näen aistin henkiä ja sitten kehollisestikin voi kokea kaikkea laajenemisia, niin sitten ne kyllä arvottaa silleen korkeammalle kuin nämä ihmisyyden arkiset asiat, niin se on jotenkin ihan loistava. Mä tykkään tosta ihan hirveästi, että siellä ollaan silleen, niin kuin tavallaan käännetään ympäri, että menpäs takaisin niin katsomaan sitä omaa elämääsi. Että silleen, että, ja sitten tää oli just tää, miksi mä niin kuin, mun podcastin ydin myös ikään kuin kiteytyy tähän asiaan, että vaikka se on niin tärkeää, että tuodaan nämä tällaiset näkymättömät asiat, että niille saadaan sanat ja ne tuodaan näkyväksi ja arkisiksi osaksi ihmisten kokemusta, niin sitten kuitenkin, että ne ei ole tavallaan missään tuolla silleen niin kuin wow, vaan että ne on sitten sille osa, sama niin kuin tasavertainen osa ja että se on osa tätä moniulotteista ihmisyyttä, jota voi just hyödyntää, tutkia ja se voi antaa merkityksen tuntua. Kyllä, ja noissa kaikissa tuntuu olevan kuitenkin se, että tärkein on se, mitä tuo tänne takaisin lopulta. Ei ole tarkoitus jäädä sinne, vaan tämä on tosi uniikki tämä kokemus, että ollaan täällä. Ja ihan fine on, jos ei niinku halua tai koe OP:tä koko elämänsä aikana, koska tärkein on kuitenkin, että kokee tätä elämää. Kyllähän sillä voi olla tosi paljon hyviä vaikutuksia, ja se onkin siinä on niinku ihan itsestä kiinni, että jos haluaa saada sen kokemuksen ja tuntuu, että elämä täällä on jotenkin parempaa tai helpompaa sen kanssa, niin sitten se voi tehdä. Niin kuin mä tein. Multa lähti kuoleman pelko siitä sillä lailla, että ei tarvitse miettiä enää, että onko tuolla jotain, koska nyt mä tiedän, että jos mä kuolen, niin sitten pops, mä lähden kehosta ulos ja toivon mukaan sitten mä en eksy vaan jonnekin, vaan sitten siinä vaiheessa tulee jo jotain apuun tai sitten oma muisti palautuu niin, että tietää mitä tekee, koska nyt hyvin paljon sitä, että kuitenkin on niin paljon tässä maailmassa ja meillä on se unohdus siitä, että mitä tuolla puolella on, niin myöskin sitä peilataan takaisin, että ai sä oot täällä, mutta sä et edes muista yhtään mitään, että nyt sä oot täällä tällaisessa vankilassa käymässä ja sä et edes niinku muista, että mitä sä täällä teit, että sä petit sun isänmaan ja kaikkea tuollaista voi tulla. Mutta monet sanoo myöskin, että niillä palautuu se muisti ja että sillä on tosi paljon vaikutuksia heihin, positiivisia. Jotkut on saattanut vaikka manifestoida rahaa tosi paljon sen jälkeen, kun on päässyt tuolla puolen jotenkin avaamaan niitä semmoisia lukkoja taas niin kuin sillä puolen
Kyllähän sitä pystyy käyttämään hyödykseen tosi hyvin. Se voi tehdä joku tällä puolella tai sitten sillä puolella. Helpompi se on, jos pääsee energia puoleen kiinni jollakin tavalla. Ei välttämättä, siis se voi olla OB tai joku muu, mikä vaan resonoi. Mutta mua kiinnostaa nyt tää, että mikä ero on vielä sillä, että kun nyt puhutaan tästä OBEstä niin kuin metodina niin, että sä nukahdat ja sitten sä kierähdät. Mä oon kanssa nyt tämän kierähtämisen kuullut, että kierähdät pois kehosta ja sitten sä heräät astraalitasolta ja oot kodissa. Ja sitten on vielä tää, että ikään kuin unissaan on, tai unen aikana, onko se, että unen aikana sä oot OB-tilassa, vai onko se eri juttu sitten, että se tapahtuu unessa? No siis siinä se on mulla nyt eri juttu? Se on niinku, siinä on pari tasoa, mä voin vähän yrittää selittää sitä. Periaatteessa niinku unesta sä voit päästä OBE:hen, jos sä tuut unessa tietoiseksi, sä pääst niinku lucid uneen ensin, selkouneen. Ja sitten siellä unessa sä voit päästä niinku siihen OBE:hen sillä, että sä keskityt vaikka sun käsiin ja komennat sun tietoisuuden, niin sitten siellä sä voit päästä siihen OBE-tilaan. Tai sitten myöskin lucid unessa on se sääntö, että jos sä innostut liikaa, kun sä huomaat, että sä oot unessa ja sä voitkin tehdä mitä vaan, niin sit jos sä innostut liikaa, niin sä palaat sun kehoon. Ja siinä tilanteessa niin kun sä saatat olla siinä paralyysissä ja hereillä ja sit sä pääset taas siitä OBE:hen. Eli niin kun unesta voit päästä OBE:hen ja lucid unesta voit päästä OBE:hen. Joko niin, että sä menet siitä unesta suoraan, sä jäät sinne dimensionaaliseen unikenttään, mutta sä oot siellä niin kun OBE-tilassa. Tai sitten sä palaudut takaisin sun kehoon siitä unesta ja sitten siitä jatkat. Mutta molemmista tarvitaan omaa tahtoa tai sitä silleen, että sä puhut sit käskemisestä tai auktoriteetista. Joo, molemmissa pitää olla tai se tietoisuutta, että sä tietoisesti valitset sen ja haluat. Joo, koska siis niinku on eri tasoja, että on joitain unia, missä vaikka tietoisuus voi olla 30% ja sitten se ei välttämättä, se on vaan vähän niinku selkeämpi uni, jonka muistaa helpommin. Ja sitten voi olla lucid uni, jossa niinku sun tietoisuus on 70%, että sä et muista vaikka tästä elämästä yhtään mitään, mutta sä jotenkin tajuat, että sä oot unessa. Että siinä ei ole kaikki ihan kohdillaan ja sä voit niinku tehdä mitä haluat melkein. Ja siinäkin saattaa tuntua sitä fyysisyyttä, mutta sitten on vielä niinku, sen jälkeen tulee sitten vielä se niinku astraalimatkailu, että sitten sä voit niinku paeta siitä unesta ja sä voit lähteä niinku tutkimaan niitä paikkoja. Ne muut dimensiot avautuu sulle enemmän, mutta sä et ole erityisen fyysinen siellä. Ja sitten on se OBE-tila, missä kaikki on tosi fyysistä ja sä pystyt ihan selkeästi juttelemaan muille. Sä voit katsoa sun käsiä, sä voit koskea asioihin ja oot tosi tietoinen siellä. Ja se saattaa myöskin vaihella niin kuin vaikka yhden unen, jos ajatellaan, että tai yhden matkan aikana voi vaihella, että sä saatat olla eka OBE-tilassa ja sitten sä menetkin vähän niin kuin astraalitasoon ja sitten sä menetkin takaisin uneen siitä. Se voi vaihella. Mitä sellaisen ihmisen kannattaa tehdä, joka nyt inspiroituu ja on kiinnostunut tästä OBEstä? Mitä sä sellaiselle ihmiselle sanoisit? No, jos haluaa sitä tosissaan tehdä, niin kannattaa eka vaikka niin kuin binauraaliset biitit ottaa käyttöön kuulokkeisiin ja sitten hankkia se unimaski. Ja sitten kuunnella muiden ihmisten kokemuksia noista asioista. Niistä on niin paljon hyötyä. On tosi vaikea tehdä, jos ei tiedä, mitä tekee. Se avaa tosi paljon, kun kuulee, mitä muut on tehnyt ja muut on kokenut. Ja varsinkin se pelon työstäminen, niin sitäkin on vähän kurjaa tehdä yksin. Sitten kun kuulee, miten muut on pystynyt käskemään vaikka jotain demoneita pois tuosta vaan, niin sitten se auttaa. Ja varsinkin se tieto siitä, että mikään ei voi satuttaa sua. Se on yksi tärkeimpiä. Mulla on semmoinen itse tehty meditaationauha, mihin mä oon laittanut just mulle itselle tärkeimmät affirmaatiot, että mikään ei voi koskea muhun, mikään ei voi satuttaa mua ja mikään ei voi vangita mua. Ja sitten siitä se meditaatio loppuu 2,5 minuutin jälkeen ihan vaan binauraaliseen biitteihin. Siitä mä aloittaisin. Ja varsinkin se Dariuksen YouTube-kanavalla, niin sillä ilmaisella YouTube-kanavalla, niin siellä on ihan tavallisten ihmisten testimoneja, ja niistä saa jo itsessään tosi paljon ihan niitä Dariuksen oppejakin, niin kannattaa niitä kuunnella.
Ja sitten toki siinä oli kurssi, eikö vaan myös? Joo. Jos oikein kiinnostuu, niin sitten voi sen kurssin lunastaa ja lähteä treenaamaan. Joo, se voi tehdä. Toki kaikilla on se kyky siihen, että se ei tarvitse toki niinku mitään kurssia, mutta toki sitten kun on se kurssi, niin sit siinä on yhteisö ympärillä sitä kautta ja se matka on paljon mielenkiintoisempi ja siinä on helpompi pysyä verrattuna siihen, että pitää yksin kaikki miettiä. Joo. No haluatko tähän loppuun jollakin tavalla mainostaa itseäsi? Onko sulla jotain sellaisia kanavia, mitä voi seurata, tai jos ihmiset nyt kiinnostuu sinusta myös tämän kautta ja halus vähän kuulla susta lisää, niin mistä löytää? Joo, no mulla on YouTube-kanava, missä on toi meditaatio, mistä mä mainitsin, että sen voi käydä ilmaiseksi sieltä kuuntelemassa. Mä oon nimenomaan tehnyt sitä, että mä oon tarkkaan katsonut, että se on nimenomaan se 4 Hz-ero, josta sanotaan, että se on just se, mikä toimii kaikkein parhaiten. Niin mä oon itse tuotan ja miksaan musiikkia, niin mä oon katsonut tosi tarkkaan, että se on just se. Oon nimittäin huomannut, että se aika usein ei ole se monissa videoissa. Ja tein sen semmoisista analogisista äänistä, että se olisi pehmeämpi korville. Se binauraaliset biitit, niin ne saattaa tuntua vähän ahdistavalta, vähän tummalta, aika helposti. Kokemuksella voin sanoa, minä kuuntelin sen, niin se on erilainen, se on valoisampi. Ne tuntuu normaalisti, kuten sanottiin, vähän semmoiselta pimeältä ja ahdistavilta. Joo. Niin sulla oli sellaista kirkkautta siinä, feminiinisyyttä selkeästi. Joo, ja sen takia mä halusin... Kiitos. Halusinkin tehdä sen pääasiassa eka itselleni ja sitten aloin jakaa sitä muille ja sitten muutkin alkoi sanoa, että ne sai sen avulla OBE, niin sitten mä oon jättänyt sen sinne ja käykää toki kuuntelemassa, jos haluatte kokeilla. Joo, mä voisin linkkaa sen tuohon jaksokuvaukseen sitten myös mukaan, niin löytyy sieltä. Kiva. Mutta mä kiitän sua lämpimästi haastattelusta. Kiitos kun tulit kertomaan. Kiitos. OB:sta. Ihanaa puhua OBEista. Se on ehdottomasti yksi parhaista asioista, mitä mä oon koskaan opetellut. Ja toivottavasti tämä myös inspiroi heitä, keitä kuuluu, että sitten tutkimaan asiaa lisää. Ja mulle voi laittaa viestiä, jos näitä opettelee ja kaipaa jotain vertaistukea, niin tosi mielellään juttelen näistä asioista. Loistavaa. Kiitos myös sinulle kuulija kautta katsoja ja ensi kertaa. Kiitos. Moikka!